En mä nyt enää sit mä kaadan. Voita suurestaan nyt. Se meni ihan hyvin, mutta sä vaan lopetit ajamisen kyllä. Se on kypärässä joku pamppari. Lähti pois. Ei voi. Sitten voi vähän häiritä, kun on silmät hikiset. Täällä on kaiken näköisiä tekosyitä. Laitetaan Suomen huipulla, niin viedään numerot. No ne on haluttuja. Niin, no niin varmasti. Joku luulee, kato, että numerolla pääsee lujaan. Ei se pelkästään sitä numerosta kiinni. Täytääkö mun yrittää? Jos mä menen Eikä älä vaan yritä vaan ajaa ylös. Joo, eihän se nyt... No kyllä sä nyt itse sen tiedät, ettei se mikään ongelma. Sitä yli. No kun mä viittin, kun se on pudotus. Ei sieltäkään. Eli sä olet vaan materiaali. Mutta se on inhottavaa se kivi, kun siellä on semmonen... Onko siellä joku? No siellä on se troppi sitten. No käännä sitten sen yläpuun vasemmalle. Onko siellä rata auki? Oh. Ei sieltä tikkuja. Ei. Käs kattoo, niin mä lähden sieltä sitten nuoremmaksi. Ja sit... Sitä kiven päältä ja pysähdyt siihen kiven päälle. Niin no, ehkä. menee kalustovaihto, jos ei pääse ylös. Ai ai. Hinnasin kaasun liian äkkiä. Kalustovaihtoa. Häh? Kalustovaihtoa. Joo.